Moi! Mä oon Joonas OC LKVltä ja tänään tutustaa hyvin unikkiin kohteeseen Kokkolan Kaustarissa, Kahvitie 62. Tervetuloa! Tää koti on rakennettu vuonna 2022 ja tää pitää sisällään 148 asuinneliötä. Kun tullaan sisälle eteisestä, me päästään heti tän kodin sydämeen. Tätä taloa suunnitellessa on haluttu nimenomaan tehdä tällainen yhtenäinen tila, jossa voidaan perheen kanssa viettää yhdessä aikaa. Tässä kodissa on tosi makea yksityiskohta. Kokkolahan on tunnettu siitä, että tää on hirmu kalkkista tää vesi, mutta tässä kodissa sitä ongelmaa ei oo. Nimittäin tähän kotiin on rakennettu kalkin poistaja tuonne tekniseen tilaan, joten vesikin maistuu hyvältä. Ja arjen mukavuutta lisää kyllä tää valtavan kokoinen terassi, josta on kulku molemmista talon makkareista. Lisäksi tähän terassiin on upotettu tää mahtava jakutsi, jossa kyllä kelpaa todellakin kylpeen. Tätä tonttia ympäröi myös tää jykevä aita, joka toimii niin näkö- kuin melusuojana. Tää ei ole pelkästään puuaita, vaan täällä sisällä on myöskin tiilisisusta, joka blokkaa mahdollisimman paljon ääntä. Jos kiinnostuit tästä upeasta, uniikista kodista, niin ota yhteyttä, sovitaan sulle yksityisnäyttö.